Lähteistäminen ja lähdekriittisyys ovat hyvin tärkeitä taitoja. Ja hyvin monesti minä olen niitä ihmisiä, jotka veivaavat alkulähteisiin. Ja siitä voitte päätelläkin, että mikä on tärkein syy sille, että suurin osa lähteistäni ovat kristittyjen lähteitä. Kritisoin heitä, jolloin en seuraa lähtökohtaisesti sitä aineistoa, joka moittii heitä, vaan menen suoraan alkulähteille. Minulle ei toisin sanoen riitä se, että minun kanssani joku samaa mieltä oleva sanoo, että noin ne väittävät. Minä menen katsomaan, mitä ne ovat oikeasti sanoneet. Ja tämmöinen lähdekriittisyys on tietysti hieno taito, ja minulle on siitä jo lapsuudesta ja nuoruudesta asti tankattu. Eli aina on tärkeää, että jos sanoo, että jokin lähde on sanonut noin, niin sulla täytyy olla hyvät syyt tietää, että mitä siinä lähteessä on sanottu. Eli sitä on silmäilty tai se on nähty tai jotain muuta vastaavaa niin, että sinulla on suora kontakti tähän lähdeaineistoon. Tuoreesti Marko Bemebem teki uuden Suomen puheenvuoroon tekstin, jossa hän kysyy, että onko medialla valtaa. Ja siinä on sitten ote arkistosta vuodelta 1987. Hän puhuu sellaisesta homolehdestä kuin Guide. Tarkalleen ottaen numero 11/1987. Ja siellä on julkaistu toimintaohjelma ja tavoitteet. Ja niiden ideana on esimerkiksi ajaa konservatiivisten kirkkojen katsannot ja muut vastaavat alas. Otin tästä nyt ruudunkaappauksen, koska Marko Benebemin teksti on elänyt tässä päivän varrella jonkin verran. Aikaisemmin siinä esimerkiksi oli viite Tapio Puolimatkan uuteen kirjaan, mutta valitettavasti Tapio Puolimatkan uusi kirja ei käsittele tätä Guide-lehden numeroa 11/1987, jolloin on hyvin vaikea käsittää, että miksi se on tähän liitteeksi annettu, niin kuin se jotenkin liittyisi tähän aiheeseen. Ja sehän tietysti näkyykin, että tätä tekstiä on editoitu, sillä se on julkaistu ja sitten sitä on päivitetty. Tällaiset pienet vihjeet onneksi jäävät bittiarkistoon, koska muuten sitä voisi olla sellainen skitsofreeninen olo, että mitä se minun kritiikkini kohde oikeasti onkaan sanonut. No hyvä. Tämä tekstihän on hirvittävän erikoinen, erityisesti sen takia, että täällä on esimerkiksi uhriutumisesta ja maahanmuutosta semmoisia juttuja, jotka minä tiedän, että ne on anakronistisia, jos ne laitetaan vuoteen 11/1987. Eli nämä asiat eivät oikeasti olleet arvokeskusteluteemoja siinä vaiheessa, tuossa muodossa kuin ne on kuvattu. Ja tämä itsessään on vähän semmoinen, että tässä nyt haiskahtaa joku vähän erikoisempi. Ja siksipä kiinnitinkin huomiota, että no toisaalta tämän koko jutun ideahan juuri on se, että tällaisella homoagendalla on joku salainen agenda ja se on ollut olemassa kauan ja kaikki suunnitelmat on jo suunniteltu ennen kuin ne tulevat mediaan, joten ehkä tämä voisi olla ihan järkevä juttu. Joten lähdinkin sitten etsimään tätä Guide-lehteä. Valitettavasti tämä oli vähän hankala. Ei löydy, ei minkäänkielisestä Wikipediasta, eikä muistakaan peruslähteistä itse asiassa. Pistinkin sitten tarkempaan hakuun nimenomaan tämän guidin numeron 11/1987 ja hain sitten materiaalia ja huomasin, että tämä on juttu, joka kiertää käytännössä Suomessa, mutta ei missään muualla. Tärkeimmäksi ja keskeisimmäksi ja useimmiten katsotuksi lähteeksi löysin tästä itse asiassa Vauva-foorumin. Vauvafoorumi on aina laadukas lähde viitata. Tosin tässä vauvakeskustelussa oli hyvä, koska siinä mainittiin se, että mistä tämä tieto oli saatu, ja lisäksi siinä oli annettu otsikko. Eli tässä puhutaan Over Holmgkäste Straight America by Marshall Zirk. Ja tämähän on semmoinen, että kun sä laitat tämän The Over Holmgkäste Straight America, ja sä laitat sen hakuun, niin sä rupeat saamaan valtavan määrän osumia. Kaikki suomalaisia. Suomalaiset fundamentalistit lainaavat tätä lähdettä tässä muodossa. The Over Holmgkäste Straight America by Marshall Zirk.
tätä Marshall-tsirkkiä on sitten miellyttävää lähteä etsimään, ja myös tätä otsikkoa on miellyttävää lähteä etsimään. Ja lopputulos tästä etsimisestä on se, että tässä puhutaan koko ajan dosentti Juha Ahvion haastattelusta, jossa tämä tieto on sitten mainittu. Tätä Overholmska, jossa on tämä typo mukana, on kiertänyt todella, todella monen paikan läpi, ja tämä on tämmöinen suomalaisten kristittyjen sisällä kiertänyt juttu, ja tämä on ajoitettavissa maaliskuulle vuonna 2011. Ja käytännössä kun sinä katsot tästä, niin sinä huomaat, että itse asiassa tämä guote, mikä tällä Marco BMW:llä on, niin on käytännössä copypaste muutama XXX laitettu. Ja kun sä otat tämän vauvafoorumin ja sen näillä lainauksilla etsit taaksepäin, niin sähän löydät sillä hirvittävän paljon materiaalia. Eli suomalaiset kristityt ovat aivan varmoja siitä, että on tämmöinen Guide-niminen homolehti, joka on ollut olemassa vuonna 1987, josta on ilmestynyt marraskuun numero. Ja tässä marraskuun numerossa on ollut The Overholding the Straight America by Marshall Zirk. Sitten kun me mennään ulkomaiden puolelle ja ruvemme etsimään, niin ihmeellistä kyllä, siellä tästä asiasta ei oikeastaan puhutakaan. Itse asiassa tarkemmin katsoen, kun lähtee käymään kaikki mahdolliset läpi, niin me huomataan, että hetkinen, Guide-lehdestä ei ole ainuttakaan mainintaa missään homojen tai gay-tyyppien pareissa. Tätä lehteä ei tunne Wikipedia. Sillä ei ole aikakauslehtien ISBN-numeroa. Sitä olisi koskaan ollut olemassa, koska sitä ei löydy mistään arkistoista, mistään et mene, että nyt löydän Guide-lehden, ylipäätään Guide-lehteä saati tätä tiettyä numeroa, jota voisit sitten mennä katsomaan, että mitä siellä on oikeasti sanottu. Ja tämä Marshall Zirk on myöskin hyvin tuntematon hahmo. Ja sitten kun tätä lähtee avaamaan enemmän, niin itse asiassa on melko selvää, että löysin alkuperäislähteen. Nimittäin tämmöisessä poliittisessa keskustelussa tällainen konservatiivinen aatenikkari nimeltä Erik Metaxas on käsitellyt avioliiton tasa-arvoa. Ja siinä yhteydessä sitten on tunnistettavissa tekstiaineisto, jossa on vastaavuus. Ja se on overholding the straight America on se sana, mitä tässä yhteydessä käytetään. Selkeästi tässä huomataan, että tämä dosentti Juha Ahvion viittaus on palautettavissa ei homojen lehteen, vaan homoja haukkuvaan tahoon. Ja tämä kertoo just siitä, että uskovaiset valehtelee. Tämä on just silleen, joku voi sanoa, ei kun ne uskoo ihan vilpittömästi. Ne on kuunnellut Ahviota, ottanut Ahvion vakavasti, ja Ahvio on kuunnellut vakavasti tätä Erik Metaxasia. Mutta jos tyyppi vetoaa keksikkiä, lehteen sen kuvitteelliseen numeroon ja vetää sinne tämmöisen täysin imaginäärisen artikkelin ja sitten ihmiset kierrättää sitä osaamatta korjata edes kirjoitusvirhettä sen otsikosta ja se kiertää sille ympäri nettiä. Nämä ihmiset tietävät tai heidän pitäisi tietää, että heidän tulisi tarkistaa nämä lähteet, mihin he viittaavat, että tällainen lehti on oikeasti olemassa ja edes sen kirjoitusvirheen siitä otsikosta voisi korjata. Toisin sanoen, joku voi vetää tässä hirveän suuret herneet enää. Ne on varmaan ihan vilpittömiä. Sillä on mitään väliä. Tässä vaiheessa niin kun, tämä viittausvirhe on niin törkeä ja niin monta vuotta jatkunut, että on aika selvää, että on turhaa jaotella tässä vaiheessa enää sitä, että onko tämä misinformation vai disinformation. Eli onko tämä vaan sitä, että vilpittömästi levitetään epätotta väitettä vai levitetäänkö tässä tahallisesti valetta, koska tavallaan se massa on ylittänyt jo semmoisen kriittisen kynnyksen, jonka jälkeen jonkun olisi pitänyt tarkistaa tämä asia. Ja tässä mä niin kuin näytän sen, että on jälleen hyvä yksi esimerkki siitä, että miten uskonnollinen asioiden levittäminen tapahtuu Suomessa. Tämä jo aika monta vuotta sitten otin käsittelyyn yhden tämmöisen uskonnollisen pamfletin, mitä jaettiin mulle ihan käteen kadulla. Ja siinähän mä havaitsin, että siinä mainittiin nimeltä semmoinen tutkija, jota ei ole olemassa, ja sen tämmöiseen uskonnolliseen kokeeseen, joka oli oikeasti anekdootti,
Ja se anekdootti oli kristillisten tahojen debunkkaama 70-luvulla. Suomeen asti tämmöiset tiedot ei tietenkään olleet levinneet, vaan niitä levitettiin niin kuin monta kymmentä vuotta myöhemmin kadulla, että ottakaa tässä totuutta. Koska tässä kymmenien vuosien aikajänteellä kenellekään ei ole tullut mieleen, että hetkinen, tässä viitataan johonkin henkilöön ja lähteeseen, sen voisi tarkastaa. Ja tämä on todella tärkeä asia, koska just tämmöisessä ilmapiirissä syntyy tämmöisiä Tapio Puolimatkan kuuluisa Bianca-keissi, mistä puhun jatkuvasti, koska se oli niin törkeä. Tai jos semmoinen, sä tiedät tai sun pitäisi tietää, että nyt tässä viitataan epätosiin asioihin. Ja tämä niin kuin avaa vähän enemmän vielä sitä kulttuuria, koska mua todella paljon huvittaa just se, että tässäkin sitaatissa korostetaan, niin kuin nämä hommat itsekin tietäisi, että ne valehtelee, että on vaan tämmöinen peliliike, ja sitä myydään niissä niiden omissa lehdissä myös tällaisena peliliikkeenä. Mutta eihän tätä tapahdu missään. Siis ei uskonnolliset kultitkaan levitä niitä asioita tuolla lailla, että me tiedetään, että me valehdellaan ja me kerrotaan se näin. Ja tämä on strategiapalaveri. Että oikeastaan ainoastaan PVL:llä ja näillä äärioikeistolaisilla on selkeästi semmoinen docuvisual-strategia, josta aina välistä vuotaa materiaaleja, mutta nekin sä niin kuin näet. Tämä herättää sen, että minkä takia ne uskoo, että se vastapuoli on tämmöinen. Ja mun rehellinen päähypoteesi tähän on ihan suora projisoiminen. Mehän nimittäin muistetaan, että on ihan oikeita tietovuotoja tapahtunut, ja näihin tietovuotoihin tapahtuen on saatu aineistoa, johon minä pystyn esimerkiksi viittaamaan suoraan, että menee itse katsomaan, mitä sinne on kirjoitettu. Eli toisin sanoen, siellä on joku vähintään väärentänyt sen vuodetun aineiston, että ei ole mikään tämmöinen mystinen guide-lehti, josta ei ole viitetty edes tehdä digitaalista fabrikaatiota. Ja tässä yhteydessä nostan esiin nyt kaksi aika tärkeää paljastusta, joista tosiaan kumpikaan itse asiassa ei ole edes mikään fabrikaatio, eli ne on yleisesti ottaen varsin luotettaviksi tiedettyjä. Ensimmäinen on tämä Discovery Instituutin VETS-dokumentti, jonka ideana oli se, että Intelligent Design-liikkeen tarkoituksena on tavallaan kumota materialismikulttuurista ja yhteiskunnasta. Ja sehän nyt näkyy tietysti, niiden liikkeiden nimetkin oli otsikoitu aluksi, että Renewal of, että niillä on just silleen, että me ollaan uudistamassa tiede ja kulttuuri. Se oli niillä niin kuin niiden liikkeen nimessä asti, että tässä on kysymys. Sitten vähän muutteli sitä, että peitetään vähän tätä agendaa, mutta siellä se VETS-dokumentti vuosi. Ja se on ihan faktuaalinen dokumentti, joka on vuotanut, jonka voin laittaa tuonne viitteeseen tarkasteltavaksi, että hei, mene ja katso, mitä siellä on kirjoitettu. Eli siinä on paljon enemmän viitteistämistä kuin siinä, että on jossain olemassa joku gate-lehti, jota et löydä yhtään mistään, koska mikään arkistointijärjestelmä yliopistollakaan ei sitä tunne. Et Suomen valtioarkisto ei tiedä tuollaista lehteä olemassa, sillei lähdetään tästä. Toinen on tietysti sitten tämä tuoreempi, eli muutama vuosi sitten paljastui tämä Agenda Europe, joka on siis tämmöinen äärikristillinen systeemi, jonka tavoitteet on itse asiassa aika täräköitä, ja se on aika mielenkiintoinen verkosto, koska esimerkiksi Aito Avioliitto lainaa logojaan tältä verkostolta ja kaikkea muuta, eli täältä paljastuu hyvin paljon just tämmöistä yleistä kummuttelua, joka just kertoo siitä, että kristityt uskoo, että homot on samanlaisia kuin ne itse. Ja sen takia niistä on täysin uskottavaa, että tämä Gate-lehti on olemassa ja se sanoo just tällaisia asioita. Mä itse näen, että jopa kaikista harhautuneimmat postmodernit feministit kirjoittelee noita niiden juttuja semmoisella tavalla, että ne kertoo, että miksi se on oikein ja miksi se on oikeudenmukaista. Kaikki feministikirjatkin, ei ne koskaan sano, että me nyt valehdellaan tämmöinen gender, joka on bullshittia ja me valehdellaan ja se menee läpi ja meidän ideana on vaan uhriutua. Vaan päinvastoin ne kirjoittaa kirjoja, jossa ne selittää, että miten tämä gender on olemassa ja miten gender on järkevä konsepti ja miten heitä oikeasti sorretaan. Siinä on aika iso ero tavallaan siinä, että miten tämä narraatio syntyy. Ja mä niin kuin sanoisin näin, että jos me ruvetaan menemään ja palaamaan siihen Pemeen otsikkoon, että onko medialla väliä, niin mä voin sanoa, että selvästi me voidaan havaita, että Gate-lehti ei ole olemassa, tai jos se on olemassa, niin se on malliin ne semmoiset pienet lehdet, mitä mä tein mun kaverin Mikko Paajasen kanssa ala-asteella. Eli niitä on painettu printerillä ja niitä on jaettu kolmelle ihmiselle. Jos tämmöinen Gate-lehti on joskus painettu, niin ei tällaista tietysti oikein mitenkään voi kumota, mutta itse sen voi todistaa, tuokaa se lehti mun nähtäville. Et skannatkaa se netti ja laittakaa tonne alakommentti, että missä on viite siihen.
Sen voi tehdä. Mutta mä en millään tavalla pysty ennenkään falsifioimaan, että jossain ei ole joku jollain kotiprintterillä tällaista printtailu. Kaikki mahdolliset tavat löytää on käyty läpi, mutta se ei tietysti tarkoita, että jossain ei ole kahta numeroa jotain tyypin epävirallista lehteä, mitä se on painanut mallin printerillä kotona. Niistä mä voin vaan sanoa, että no, niillä nyt ei ole mitään mediavaltaa ja semmoisella kotilehdellä, niin vaikka sellainen olisi olemassakin, niin ei sillä mitään miljoona yleisöjä manipuloida, että onpa vakuuttava printtipaperikasa, että mulla on niin kuin 4A4 kopioitu 2-3 paikkaan. Sille, että tämä on vaikuttanut siihen, että nyt me ihmiset eletään tälleen. Jo sille ei varmasti näin. Tämä just kertookin just siitä, että ei niin kuin kristillisiä kannata koskaan kuunnella tavallaan. Että aina kun ne sanoo, että jossain on viite, niin sun on aina mentävä sinne ja katsottava. Jopa siis silloin, kun ne viittaa omiinsa. Just se, viitataan ensin Tapio Puolimatkan uuteen kirjaan, mutta sitten se kirja ei edes kerro tästä asiasta, vaan se on ihan toinen kristillinen äärityyppi, Ahvio, joka tästä on puhunut. Ja sitten Ahviokaan ei ole tavallaan lainannut suoraan tätä geittiä, vaan lainannut tätä metaksaasia. Tämä on tosi hienoa. Tämä kaikki on niin perseestä. Niin kun, miksi kukaan ottaisi teidät vakavasti, kun te ette tee sitä asiallisen kritiikin minivaatimusta, eli tunne kritiikin ja kohdetta. Akaa, jos te viittaatte geittiin, niin te olette vittu nähnyt sen lehden. Sen pitäisi olla niin kun minimivaatimus. Ja mä voin vaatia tätä, mä teen tätä itsekin. Todistetusti.